No niin, tämä on episodi 0003 tästä tuntui logisaijastamme. Juho hymyilee siellä todella paljon. Todistan tämän olevan episodi 0003. Se on hyvä. Episodin aiheena on rippileirimä, joka alkoi eilen pitkällä bussimatkalla, joka päätteeksi saamui tänne leirikeskukseen. Niin teki, ja bussimatkahan kesti sellaisen vartijalla, mitä se kesti? 14 tuntia. 14 tuntia 33 minuuttia, jos mä laskin oikein. Vartijan aamu. Joo, niin. Päivän lehteä ei ole luettu. Ei ainakaan tämän päivästä, mutta just luin tuossa Iltalehden, joka 6.3.2012. Joo, kohta mennään syömään jotain hyvää sapuskaa vajamaan. Pitäis kohta vajamaan. Valtteri ei siellä niitä koventaa. Palataan taas.